kuvaaja takakaarteesta yleisön puolelle. Takakaarteesta kuvaaja välittömästi aitauksen taakse keskikentälle. Ja vuorossa on 8. lähtö. Finlandia jo 2008 Grand Circuit UET Group 1 osakilpailu. V75 päätöskohde jännittävän sellaisen. Kolme kuponkia on mukana. Myös troikka on tähän lähtöön pelattu. Numero 1 Jaded Örjan Chilström, 2 Citation Björn Goop, 3 Express Merete Pekka Korpi, 4 Aslak Petteri Joki, 5 Söde Fö, Jean-Michel Basir, 6 Niki Bernard Piton, 7 Opal Viking Jorma Kontio, 8 Sim Chaplin Markku Nieminen, 9 Peter Ingves ja Camilla Haines. Starttiin vajaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Lähtöön laukkaa 4 Aslak. Kärkipaikan hakee 5 Otsöde Fö. Johtavan kantaan 1 Jaded, 2 Citation. Kolmantena sisällä 4 sisällä 9 Camilla Haines. Kolmatta kiertää ensimmäisessä kaarteessa 8 Sim Chaplin. Sim Chaplin hakemaan paikkaa toiselta ilman vetoapua, kun kaadutaan etusuoralle. Ja ranskalaisvieras 5 Otsöde Fö vie vauhdilla. 1 Jaded on jäänyt 5 metriä. Tulee sisärataa seuraavana avauspuolikasi ja se mennään aikaan 0.90. 09.0 first 500. Lähdetään viimeiselle kierrokselle ja 5 Osöötä Fö johtaa. 1 JDT seuraa. 8 Sim Chaplin juoksee toista ilman vetoapua. 3 Express Meretsen takana. 3 ulkona viime vuoden voittaja. 7 Opal Viking. 3. sisällä 2 Citation. 4. sisällä 9 Camilla Haines ja sisäradan letkan päättää pohjoisen jättiläinen 4 Aslak. Kaudutaan takasuoralle ja 5 Osöötä Fö johtaa. 8 Sim Chaplin on puolittain rinnalla, 1 Jaded on johtavan takana, 3 Express Meret toisessa ulkona. 2 Citation, 3 sisällä ja 7 Opal Viking, 3 ulkona, kilometri mennään 12.5. On viimeisen 500 metrin aikaa tämän vuoden Finlandia-ajossa. Finlandia-ajo 2008 huipentuu näihin metreihin, johtopaikalla 5 Osöde Fö, sen rinnalla 8 Sim Chaplin tekee hyvää juoksua. 1 Jaded on johtavan takana, 3 kirii, 7 Opal Viking toisessa ulkona, 3 Express Meret 3 sisällä. Pussissa 2 Citation. 9 Camilla Haineskin saa kiritilaa ja kääntää samassa kiriin 4, kun kaadutaan loppusuoralle. Loppusuoralle ensimmäisenä koko matkan johtanut ranskalaisvieras 5 Osöde Fö, 8 Sim Chaplin tekee valtaisaa juoksua johtavan rinnalta. Hienoa suomalaista työtä, mutta kärjessä ranskalainen 5 Osöde Fö ja Jean-Michel Basir. Eläkkeelle jäävää kilpailuosaston sihteeriä Jenny Peipistä. Jennyn hieno työura on kestänyt pääradalla Käpylässä ja Vermossa peräti 32 vuotta. Vermo Ravirata Oy:n puheenjohtaja Kari Haapiainen ja varapuheenjohtaja Antti Savolainen kukittavat nyt Jenny Peipisen. Tulojärjestys lähtö 8, 5, 8, 1, 5, 8, 1,
Åningsfölden i mål. Finlandia jo voittaja 2008 5 Osho de Faux. Neljänneksi sijoittui numero 2 Citation. Kärki nelikko siis. Five, Osho de Faux. Eight, Sim Chaplin. One, Jaded. And fourth, number 2, Citation. Tässä esittäytyy Finlandia-ajon sankarit, jotka tulevat Ranskan maalta. Mallia 2008, numerolla 5 kilpailut Osho de Faux omistaa Écurie Certes Bernerot Ranskasta. Jean-Michel Basir ohjasti Fabrice Zuloa, hevosen valmentaja, ja voittoaika 11.3. Segertiden Elva 3. Winner time 11.3. Osho de Faux, winner time 1:54.7. 1:54.7. Kilometer time 11.3. Vuoden kolmannen EM-osakilpailun Finlandia-ajon voittajahevonen saa Loimen ja Seppeleen. Hevosen omistaja, valmentaja, ohjastaja ja hoitaja saavat kunniapalkinnot, joita ovat voittajakeässä luovuttamassa. Oslon Bjerken raviradan puheenjohtaja Öystein Dahle, Suomen Hippos ry:n puheenjohtaja Kalevi Hemilä, Fintoto Oy:n hallituksen puheenjohtaja Pekka Kaikkonen ja Vermon Ravirata Oy:n puheenjohtaja Kari Haapiainen, varapuheenjohtaja Antti Savolainen, Jenny Peipinen ja toimitusjohtaja Jorma Ojapelto. Osho de Faux, eli tuli lintu suomennettuna, tuli, näki ja valloitti Vermon. Suvereenia hallintaa kyllä keulapaikalla, ja 11.3 tämä Osho de Faux tänään meni. Se oli vähän niin kuin ennakkoon kaavailtiinkin yhtä toista. Valmentaja Fabrice Zuloa totesi perjantain hevosurheilulehdessä, että hevonen pystyy tänään painelemaan, ja lupaukset kyllä siinä mielessä hienosti pidettiin. Ja voittaja on täällä esittäytyvänä ja nyt sitten onnittelujen kuvausten kohteena. Harvoin tällaisia suuren maailman huippuluokan yksilöitä Suomeen saadaan, ja nyt kun saatiin, niin kyllä kelpaa poseerata Osho de Faux'n. Tosi hieno esitys, ja sieltä tulee hevosen ohjeistaja Jean-Michel Basir. Otetaan hänet haastatteluun, Monsieur Basir. Kiertää hieman tämä mikrofoni. Jos mennään hieman tänne edemmäksi, niin tulee sitten parempaa tulosta ja myöskin yleisö näkee iloisen miehen. Meillä on Leena Alerini täällä tänään tulkkina ja näin saadaan Jean-Michel Basirista sitten tuoreeltaan kommentit kilpailun jälkeen. Monsieur Basir, félicitations. Teksä meikö? Leena Alerini on siis tässä tulkkina ja mennään tuohon lähtökiiritykseen. Sehän oli aikamoinen yllätys ehkä monellekin, sillä hevonen lähti tosi kovaa ja saa johtopaikan haettua hallintaansa.
oliko ohjastaja Basirelle tämä hevosen lähtönopeus minkälainen yllätys vai tiesikö hän, että johtopaikalle mennään? Vous avez fait un super départ. Est-ce que ça vous a surpris? Ah oui, énormément. Sur une distance telle que 1600 mètres, c'est important de prendre un très bon départ. Et le cheval aujourd'hui était super motivé. C'est de mieux en mieux sur la distance. Basire oli itsekin hämmästynyt tästä hevosen lähtönopeudesta, mutta erittäin tyytyväinen, koska mailella se on todella tärkeää saada kunnon lähtö. Keulapaikan hevosen sitten sai 12.5 mentiin 1000 metriä, eli aika rauhallista tahtia, ja lähdöstä tuli tosi helppo osoite Föölle tänään. Oliko se sitten Basirelle yllätys, että näinkin rauhallisesti hevonen saa sinne johtopaikalle juosta? Ensuite, vous avez presque pu ralentir. Est-ce que ça vous a surpris que personne vous a challengé? Non, les places étaient prises. Le Viking n'a pas très bien démarré aujourd'hui, donc c'était une bonne place pour nous. Et ensuite, c'est vrai, il n'y a pas eu d'attaque jusqu'à la mort du dernier tournant, où on accélérait le tir gentiment, mais c'était assez facile. Se oli aika helppo suoritus, koska todellakaan kukaan ei tullut häneltä vaatimaan yhtään mitään. Hän totesi, että Opal Viking sai ilmeisesti aika huonon lähdön, mutta se oli hänelle mitä parhain. Voitto näytti tosi varmalta ja sitä se varmasti olikin. Minkä kokonaisarvosanan Basir hevoselle antaisi? Oliko hän tänään huipputyytyväinen Oso de Vöön? Quel numéro vous donnez à Oso? Quel numéro d'école? Quelle note? Aujourd'hui, je pense qu'il a un bon 16, un 16 plus, voilà, aujourd'hui. 16-20, tai pikemminkin 16 plus. Eli ihan parhaimmillaan ei vielä Oso de Vöö ollut. Mitä Basir sitten tuumii jatkosta? Elitloppetin hevosella tähdätään. Minkälaiset mahdollisuudet Oso de Vööllä on siellä? Ensuite, vous allez à Elitlopp. Mon nom Fabrice. Je demande à Fabrice? Oui. Ok. Donc Fabrice, vous irez à Elitlopp. Si le cheval reste bien, ouais, il ira à Elitlopp. Kyllä vaan, jos hevonen tuntuu jatkossakin tässä lähipäivinä yhtä hyvältä. Elitloppet on suunnitelmissa. Fabrice Ulua tunnetaan suurena Suomen ystävänä. Kivi on hänen valmennettavansa, oli myöskin. Se voitti Finlandia-ajon muutama vuosi sitten. Miksi hän kilpailuttaa hevosiaan niin paljon Suomessa? Mikä tekee tästä maasta hänelle niin tavallaan rakkaan paikan, kun täällä aika paljon hänen hevosiaan nähdään? Vous êtes un grand ami de Finlande. Ça fait plusieurs chevaux que vous avez amené ici. Il y a eu Kiwi, Coréen et maintenant Oso. Quelle est la raison pour cela, pour cette amitié pour la Finlande? J'ai ma femme qui est finlandaise et on est toujours très très bien accueillis en Finlande. Donc par respect pour les organisateurs, on essaye toujours d'amener des chevaux. No tietenkin avovaimo Tiina Lahti on tässä hyvinkin suuri syy, mutta toinen syy on, että hänet on aina otettu erittäin hyvin vastaan Suomessa ja hän tulee tänne aina hyvin mielellään. Nähdäänkö Oso de Vöötä Suomessa vielä tänä kesänä tai jatkossa? Est-ce que Oso va revenir en Finlande cet été encore? On va voir. Vous savez, ces chevaux, ils ont un programme assez chargé toute l'année. Donc on va faire au coup par coup, on va regarder comment ils récupèrent. Mais bon, l'objectif pour ce cheval-là sera l'Elitlopp, comme un autre cheval dans mon écurie. Donc après, on verra. Mahdollisesti Kymin Grand Prix voisi olla hevosen suunnitelmissa, mutta pääsuunnitelma on joka tapauksessa Elitloppet ja siitä riippuu hyvin paljon sitten jatkokin kaudella. Hienoa. Toivottavasti Oso de Vöö tänne Suomeen vielä tulee. Fabrice Ulua, Felicitation. Merci beaucoup. Hyvä yleisö. Finlandia-ajon voittaja on tässä näin. Tämä hevonen, jos joku, on aplodit ansainnut. Oso de Vöö, Jean-Michel Basir, Fabrice Ulua. Komeaa menoa. Arvoisa yleisö. Ladies and gentlemen, Madame, Monsieur, National Anthem of France.
Oscar de Feu. Ja täällä seremoniassa on myöskin hevosen omistaja, kasvattaja Serge Bernerot. Felicitation. Merci. Ja häneltä voitaisiin kysyä sellaista juttua, että kun Oscar de Feu nyt mahdollisesti tänne Kymi Grand Prixin on Fabrice Sulan sanoi mukaan tulossa kesäkuussa, niin mitä sanoo siihen omistaja, kasvattaja, olisiko uusi strappi Suomessa? Hyvä juttu. Monsieur Sulan a nous laissé deviner que Oiseau puisse revenir en Finlande très rapidement pour le Kymi Grand Prix. Qu'est-ce que vous en pensez, vous, en tant qu'éleveur et propriétaire? Écoutez, moi, je suis favorable. On est tellement bien reçus en Finlande. Les résultats sont là. Je ne vois pas pourquoi je m'y opposerai. Et à l'inverse, je ferai en sorte qu'on revienne. Minulla ei ole mitään sitä vastaan. Tulen erittäin mielelläni uudelleen. Mitä hän piti tästä startista? Comment vous avez aimé Finlandia? Pardon, comment j'ai... Bah, écoutez, une très très bonne impression. Le cheval a pris la tête et apparemment a bien contrôlé la course et j'ai bien aimé les derniers 300 mètres. Le cheval est bien. C'est un objectif, il ne faut pas le cacher, mais bien sûr, on est satisfait. Oli oikein miellyttävää katsoa, miten hevonen otti varmuudella piikkipaikan ja piti sen, ja viimeiset 300 metriä oli erittäin mukavaa katsottavaa myös. Monsieur Bernerot, félicitations. Merci. Hyvä yleisö, omistaja, kasvattaja Serge Bernerot on tuonut Suomeen todella hienon hevosen Oscar de Feu. Onnea hänelle. Rata on nyt vapaa verryttelyyn 8 minuutin ajan. Lähtö 9 esittäytyy 8 minuutin kuluttua. Niin, de loppet,